Moro! Mä oon Tere tässä tulee mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet julkisen sanan ja journalistiliiton sekoilusta sekä median riippumattomuudesta. Nimen, nimittäin Journalistiliiton ammattilehti Journalisti julkaisi tuossa jotain sitten äh, artikkelin, jossa todetaan, että oikeusministeriö aikoo lakkauttaa julkisen sanan neuvoston valtion avun. Tämä otsikko oli vähän eri muodossa, sitä on sitten retusoitu juurikin sen takia, että tässä jutussa olleet asiat ei varsinaisesti pitänyt hirvittävän hyvin paikkaansa. Alun perin se otsikko kuului niin, että tämä oli ministerin poliittinen päätös tuon ajatusviivan jälkeen. Ja e Tämä JSN-puheenjohtaja Eero Hyvönen oli tätä lausuntoa antamassa. Hän antaa myös muissa haastattelussa ymmärtää, että tämä oli poliittinen päätös ja tä tässä on jotain muitakin motiiveja tässä taustalla. Aivan samalla tavalla kuin ä, journalisti Liiton puheenjohtaja Hanne Aho sanoi tässä samassa haastattelussa, että tai, tässä on kirjoitettu, että ah, on mielestä tuen leikkaaminen vaikuttaa siltä, että hallitus pyrkii tarkoituksellisesti nakertamaan vastuullista mediaa ja sen toimintamahdollisuuksia. Näette mihin tässä ollaan menossa. Ollaan saman tien luomassa mielikuvaa siitä, että, että hallitus on kaikessa pahuudessaan jotenkin nyt tuhoamassa vapaata tiedonvälitystä ja, ja journalismia. Ja jutut Unkarin tiestä ja kaikkea muuta. Samalla tavalla Journalistiliiton omassa tiedotteessa Hanne Aho sanoi, että luottamus median on yksi demokratian elinehdoista. On erittäin lyhytnäköistä leikata toiminnasta, joka rakentaa sitä. Tässä disinformaation ajassa se on myös iso turvallisuuskysymys. Ja tämä on jännää, että Hanne Aho mainitsee tässä sanat luottamus, disinformaatio ja turvallisuus. Koska Näiden kahden ihmisen lausunnosta lähti semmoinen mylläkkä, aluksikin väite siitä, että päätös oli poliittinen, oli täysin tuulesta temmattu. Ensin oikeusministeri Leena Meri kiisti tämän asian ja sen jälkeen oikeusministeriö vahvisti vielä, että JSN leikkauspäätös tuli virkamieskunnalta. Ja siinä on tietysti takana säästöpaineet. Ei halua viedä esimerkiksi tuota, nakertaa tarkoituksellisesti nakertaa vastuullista mediaa sen toimintamahdollisuuksia, niin kuin Hanne Aho esimerkiksi sanoi. Kuinka paljon tämä leikkaus sitten on? Tämä on siis 135 000 euroa ja, ja tuota, jäljelle jää 330 000 euroa, jonka ISN saa toisaalta. Eli, eli aivan niin kuin hirvittävän isosta ongelmasta. Hallitus ei ole lakkauttamassa JSN, eikä edes rahoitusta, vaan valtion apua sille. Mutta nämä Nämä huhut lähti liikkeelle journalistiliiton ja, ja tuota, julkisen sanan neuvoston puheenjohtajien toimesta, ja tietysti vasemmisto tarttu näihin uh, hanaikasti. Esimerkiksi vasemmistoliiton uh, meppi uh, Jussi Saramo uh, puhuu Unkarin ja Trumpin tiestä. Uh, Dimitri Quintus Sanna Marinin entinen erityisavustaja, uh, tarttu asiaan. Janne Riihäläinen, Ylen uh, tuota, turboblokkari, Marja Ohisalo-Vihreistä, Lauri Finer SDPn entinen avustajakunnan aktiivi ja Sorsa Foundationin asiantuntija. Valitettavasti myös suuresti arvostavani Demokraattilehden päätoimittaja Petri Korhonen. Sanna Hellström, Twitter-vasemmiston yksi lipunkantajista ja Korkeasaaren toimitusjohtaja. Ja tietysti Martin Seinin oman elämänsä ihmisoikeusasiantuntija. Ja, ja kaikki tämä Twitter-vasemmisto räjähti tästä aivan täydellisesti, some vasemmisto oli puhetta un Unkarin tiestä, Trumpin tästä puolasta, fasismista, kaikki nämä vanhat äh, tuota, jutut, jolla äh, nykyistä hallitusta tietysti vasemmisto on pyrkinyt ihan alusta asti ja jo kauan ennen vaaleekin itse asiassa hakkaamaan. Mutta mikä on totuus? Se onkin jännempi juttu. Nimittäin. Uh, Presscouncils.eu, joka kartoittaa näitä uh, tuota, tukia näille median itsesääntelyelimille, eli ISN kaltaisille toimijoille eri maissa, niin uh, valottaa vähän tilastotiedettä. Ja tässä on vuodelta 2022 uh, eri Pohjoismaissa ja Virossa uh, näitä, uh, näitä, tukia näille ISN kaltaisille elimille näissä maissa. Esimerkiksi Tanskassa nimenomaan uh, no, tuota, mediayhtiöt tukee tätä, samoin Virossa, Norjassa nämä tulee näiltä journalistiyhdistyksiltä ja järjestöiltä, samoin Islannissa ja Ruotsissakin tuota, mediayhtiöt pääosin rahoittaa tämä homma. Suomi on pohjoismaiselta ainoa tämmöinen, tota, tämmöinen niin kummajainen, jossa tulee suoraan valtiolta, niin sanotusti valtiosta riippumattoman median itsesääntelyelimen rahoitus. Ja se on tietysti aivan niin ällistyttävä keissi. Muutenkin voi, kun puhuttiin, Hanne on puhuttu disinformaatiosta ja turvallisuusympäristöstä, niin kysynkin, että kuka hyötyy, jos esimerkiksi Venäjän aggressiolta rajat sulkenut hallitus leimataan fasisteiksi Unkarin, Puolan, Trumpin, vapaan median rajoitteiksi ja niin edespäin ja niin edespäin. Nämähän on pelkästään ammuksia Putinin propagandakoneistolla ja mun mielestä tämä on aivan äärimmäisen huolestuttavaa, että julkisen sanan neuvosto ja journalistiliitto puheenjohtajansa suilla hyökkää avoimesti nykyistä hallitusta kohtaan, joka nimenomaan on suojaamassa Suomea Putinin aggressiolta ja Putinin hybridioperaatiolta, eivätkä tuo esiin näissä omissa haastatteluissaan tämmöisiä minun mielestä aika olennaisia asioita kuin, että missään muussa Pohjoismaassa valtio ei tue JSNn kaltaisia toimielimiä, vaan ne, koska ne, niiden täytyykin olla valtiosta riippumattomia, niin ne he hakevat rahansa jostain muualta, muualta mediayhtiöltä ja journalistijärjestöiltä. Julkisen sanan neuvoston sivulla itsessäänkin sanotaan, että JSN on tiedotusvälineiden kustantajien ja toimittajien perustama elin, jonka tehtävänä on tulkita hyvää journalistista tapaa ja puolustaa sanan ja julkaisemisen vapautta. Ja kun se on kustantaj tiedotusvälineiden kustantajien ja toimittajien perustama elin, niin on aivan luonnollista, että ne maksavat itse tämän itsesäätelyelimensä kulut, eikä niin, että me leikitään, niin kuin kaikessa muussakin Suomessa kansalaisyhteiskunnan toiminnassa mukaan leikitään, että on valtiosta riippumaton kansalaisyhteiskunta, jota kuitenkin rahoitetaan miljardeilla euroilla veronmaksajien taskusta valtion kassan kautta. Jos täällä tämä sosialistinen alavire, jota nyt journalistiliitto ja ISN puheenjohtajat toistaa, jos täällä oikeasti haluttaisiin irtautua, tästä sosiaalisesta ajattelumaailmasta ja vapauttaa julkisen sanan neuvosto niin sanotusti valtion ikeestä, niin tämä leikkaushan olisi otettu äh, tuota, ilomielin vastaan ja sanottu, että hei, kyllä me Saahan järjestettyä nämä rahat tälle meidän itsesäätelyelimelle ihan jostain muualtakin. Emme tarvita valtiota tähän ja itse asiassa me ei edes haluta valtion sotkeutuvan tähän, koska me ollaan valtiosta riippumaton toimija. Mutta Suomessa, ikävä kyllä, nämä, nämä Neukkulan ja, ja tuota sosialismin perinteet on niin pitkällä, että täällä ajatellaan jopa, että valtiosta riippumattomat toimijat täytyy rahoittaa valtion toimesta, mikä on niin itsessään täysin järjetöntä. Mutta eniten mua häiritsee tässä koko asiassa se, että, että kun tämä Journalistiliiton ja JSN antamat lausunnot paljastui pataa luhaksi, niin näitä ei ole millään tavalla pyritty korjaamaan. Nyt on eletty pari viikkoa tai ylikin tuon tapahtuman tuota jälkeistä aikaa, eikä missään ole julkisen sananeuvoston puheenjohtaja tai journalistiliiton puheenjohtaja sanonut medialle, että hei, että itse asiassa tuli vähän lyötyä yli ja käyty minkäänlaista mediakriittistä tarkastelua siitä, miten median itsesääntelyelin itse asiassa pitäisi rahoittaa. Ja, ja, tämä on mun mielestä aivan hirvittävä ongelma Suomessa. Tältä puuttuu mediakritiikki paljolti ja, ja muutama portinvartija pääsee mediaan lausumaan ja, ja rakentaa tämmöisiä kohuja, joista sitten ä, oma elämänsä vasemmistolaiset saa, saa tota, kohuja rakennettua aikaiseksi ja vahvistettua semmoista narratiivia, että, että tämä porvarihallitus olisi jotenkin viemässä Suomeen johonkin totalitarismiin. Toivoisin, kun puhuttiin luotettavuudesta, disinformaatiosta, turvallisuusympäristöstä, että siellä mediassakin ja heidän portinvartijoiden toimesta erityisesti mietittäisiin tämmöistä asiaa. Mutta tämän pidemmittä puheita täältä tähän palataan ensi kerralla asiaan. Muistakaa käydä tilaamassa mun Patreon. Palaamme asialle samoin.